Hei ja tervetuloa uuden Faktafokus-videon pariin. Tämän videon aiheena on syrjintä ja sen ongelmat. Syrjintä tarkoittaa sitä, että ihmistä kohdellaan huonommin sen takia, että ihminen on erilainen kuin muut. Syrjintää voi tapahtua esimerkiksi iän, kansalaisuuden, uskonnon, vammaisuuden, neurotyypin tai seksuaalisen suuntautumisen takia. Yhdenvertaisuuslain mukaan kaikki tällainen syrjintä on kiellettyä. Etniseen taustaan, kansalaisuuteen ja ihonväriin perustuvaa syrjintää kutsutaan rasismiksi. Vammaisuuteen perustuvaa syrjintää kutsutaan ableismiksi. On olemassa myös sukupuoleen ja seksuaaliseen suuntautumiseen perustuvaa syrjintää. Neurotyyppiin perustuva syrjintä tarkoittaa sitä, että neurovähemmistöjen, kuten autistien tapoja ja piirteitä ajatellaan huonompina kuin neurotyypillisten. On olemassa välitöntä ja välillistä syrjintää. Välitön syrjintä on sitä, että johonkin vähemmistöön kuuluvaa ihmistä kohdellaan huonommin tai annetaan vähemmän mahdollisuuksia tilanteissa, joissa muita ihmisiä kohdellaan paremmin. Esimerkiksi omanitaustaista henkilöä ei oteta johonkin tapahtumaan mukaan, vaikka muut otettaisiin. Syrjintää on myös välillistä. Se tarkoittaa sitä, että jokin sääntö tai käytäntö on epäoleellinen ja niin ihminen tai ihmiset asetetaan huonompaan asemaan. Esimerkiksi työhönotossa voidaan vaatia taitoja, jotka eivät ole välttämättömiä itse työssä. Syrjintä on iso haitta yksilölle. Ihminen voi saada stressiä ja ahdistusta tai jopa pelkoa. Ihminen voi jäädä työttömäksi tai saada huonoa, epäsopivaa tai pienipalkkaista työtä. Syrjintä vaikuttaa myös yhteiskunnan talouteen, kun iso määrä osaajista jää työttömiksi tai ei pääse oikeisiin tehtäviin. Yhdenvertaisuuden edistäminen on sitä, että kaikki ihmiset saavat palvelut yhdenvertaisesti epäoleellisista asioista, kuten esimerkiksi ihonväristä riippumatta. Erilainen kohtelu ei kuitenkaan ole syrjintää, jos sille on perusteltu syy. Yhdenvertaisuuslain mukaan muun muassa viranomaisilla, koulutuksen ja varhaiskasvatuksen järjestäjillä ja palveluntuottajilla sekä työnantajilla on velvollisuus toiminnassaan edistää yhdenvertaisuutta. Sinäkin voit ehkäistä syrjintää. Tunnista omat ennakkoluulosi ja puutu siihen, jos havaitset, että jotain ihmistä syrjitään. Jos epäilet syrjintää, voit ottaa yhteyttä yhdenvertaisuusvaltuutettuun tai tasa-arvovaltuutettuun.